Avannesidoksen vaihtaminen. Opetusvideo hoitotyön opiskelijoille. Tekijät Paula Tervo ja Tessa Pippo. Tämä opinnäytetyönä tehty opetusvideo on tarkoitettu Oulun ammattikorkeakoulun sairaanhoitaja-opiskelijoille. Tarkoituksena on tuottaa opetusvideo, jossa havainnollistetaan avannesidoksen vaihtaminen vaihe vaiheelta. Toimeksiantajana toimii Oulun ammattikorkeakoulu. Opetusvideon alussa avataan hieman avanteeseen johtavia syitä, jonka jälkeen käydään läpi vanhan avannesidoksen poistaminen, ihon kunnon tarkistaminen ja uuden avannesidoksen laittaminen. Vaikka video ei sisällä potilasohjausta, tulee muistaa potilaan yksityisyys ja salassapito. Ohutsuoliavanteeseen johtavia syitä voi olla esimerkiksi haavainen paksusuolen tulehdus, Crohnin tauti, peräsuolen vaurioituminen, suolen akuutti komplikaatio tai tukkeuma, leikkaussauman rauhoittaminen. Paksusuoliavanteeseen johtavia syitä voi olla esimerkiksi syöpä ja kasvaimet, sädehoidon aiheuttamat vauriot, vaikea ulosteen pidätyskyvyttömyys, peräaukon fistelit, märkäpesäkkeet. Virtsa-avanteeseen johtavia syitä voi olla esimerkiksi kasvain tai joku muu sairaus, tukos virtsateissä, trauma, muuhun hoitoon reagoimaton virtsankarkailu, virtsarakon poisto. Avannesidoksen vaihtamista aloittaessa on hyvä varata valmiiksi kaikki tarvittavat välineet lähettyville. Sidoksen vaihtamiseen sairaanhoitaja tarvitsee desinfiointiainetta käsien desinfiointia varten, tehdaspuhtaat suojakäsineet, liimanirrotuspyyhe vanhan avannesidoksen hellävaraista poistoa varten, lämmintä vettä ja pehmeitä kertakäyttöisiä taitoksia ihon ja avanteen puhdistukseen, puhtaan avannesidoksen ja pohjalevyn, avannemitan eli mallisapluunan pohjalevyn aukon mittaamista varten, kuulakärkikynän pohjalevyn piirtämiseen, käyrät sakset ihonsuojalevyn leikkaamista varten, pyyhkeen potilaan suojaamista varten sekä roskapussin käytetyille tarvikkeille. Ennen avannesidoksen vaihtamista desinfioi käteesi ja laita tehdaspuhtaat suojakäsineet käteen. Käytössä oleva avannesidos poistetaan varovasti yläreunasta alkaen, tukien samalla vatsan ihoa toisella kädellä. Tarvittaessa apuna voi käyttää poistosuihketta tai pyyhettä. Avannetta ja sen ympäröivää ihoa on hyvä tarkastella jo ennen vanhan sidoksen irrottamista ja sen aikana. Suojaa potilaan vaatteet pyyhkeellä. Ota roskapussi valmiiksi lähettyville. Irrota vanha iholla oleva avannesidos sidoksen yläreunasta alkaen, tukien samalla vatsan ihoa toisella kädellä. Tarvittaessa apuna voi käyttää poistosuihketta tai pyyhettä. Hävitä likainen avannesidos asianmukaisesti. Ohutsuoliavanteen avannelaatta vaihdetaan joka toinen päivä ja avannepussi vaihdetaan kerran vuorokaudessa. Paksusuoliavanteen avannelaatta vaihdetaan 3-4 päivän välein ja avannepussi vaihdetaan kerran vuorokaudessa. Avannepussin ollessa suljettu pussi vaihdetaan se jokaisen ulostuskerran jälkeen. Virtsa-avanteen avannelaatta vaihdetaan vähintään joka toinen päivä ja aina kun eritettä on päässyt laatan alle. Virtsa-avannepussi vaihdetaan joka toinen päivä tai tarvittaessa useammin. Avannetta ympäröivän ihon ja avanteen puhdistus. Iho ja avanne puhdistetaan huolellisesti ja varovasti lämpimällä vedellä suihkuttaen tai kostutetulla pehmeällä taitoksella pyyhkien. Iho kuivataan esimerkiksi pehmeällä taitoksella tai paperilla. Ihoa ja avannetta puhdistettaessa tarkistetaan myös avannetta ympäröivän ihon väri ja kunto. Ihon tulisi olla siisti ja ehjä. Puhdista avannetta ympäröivä iho ja avanteen nuppu lämpimällä vedellä kostutetulla kertakäyttöisellä taitoksella. Puhdistuksen jälkeen ympäröivän ihon voi kuivata esimerkiksi taitoksella kevyesti taputtaen. Seuraavaksi tarkista avannetta ympäröivän ihon ja avanteen kunto. Ihon kuuluu olla ehjä ja siisti. Normaalisti avanne on väriltään punertava ja sen limakalvo on lämmin ja kostea. On hyvä huomioida, että käsittelyn yhteydessä avanne voi vuotaa herkästi verta limakalvolla olevien pienten verisuonten vuoksi. Hälyttäviä merkkejä avanteesta. Poikkeava, tummanpunainen väri voi kertoa mahdollisesta verenkiertohäiriöstä. Väritön avanne voi kertoa kudostuhosta tai nekroosista eli kuoliosta. Avanne voi irrota ihosta tai vetäytyä vatsan peitteisiin. Yleensä tämä johtuu liian kireäksi jääneestä avanteesta, infektiosta tai heikentyneestä haavojen paranemistaipumuksesta. Avanteen prolapsissa eli esiinluiskahduksessa voi olla vaarana suolen kureutuminen, jonka seurauksena suoli saattaa mennä kuolioon. Avannetyrä voi syntyä, jos vatsaontelon sisältöä työntyy vatsan seinämän läpi ihon alle. Tämä muodostaa pullistuman ihon alle.
Iho-ongelmat avanteen ympärillä ovat yleisiä ja ne voivat aiheuttaa esimerkiksi kipua, ohivuotoa ja ongelmia sopeutua avanteeseen. Iho-ongelmien ennaltaehkäisy, tunnistaminen ja hoito on todella tärkeää. Desinfioi kädet ja vaihda puhtaat hanskat. Avanteen koon mittaaminen ja avannelaatan kiinnitys. Avanteen koko on hyvä mitata puhdistuksen jälkeen joka kerta avannesidosta vaihdettaessa. Avanteen koko tulee mitata istuen ja seisten, jolloin avanteen koko on suurimmillaan. Avanne supistuu sitä kosketettaessa, joten avanteen koon voi mitata muutaman minuutin päästä kosketuksen jälkeen, jolloin se on taas suurimmillaan. Avannen laattaan eli pohjalevyyn voi leikata oikeankokoisen aukon mallisapluunan avulla. Pohjalevyn aukon tulee olla avanteen muotoinen ja kokoinen, jotta eritteet eivät pääse valumaan iholle. Liian ahdas aukko voi hangata avannetta. Pohjalevyn aukon ja avanteen välissä tulee olla kauttaaltaan 1 mm väliä. Mittaa avanteen koko ja piirrä pohjalevyn mitat aukon leikkaamista varten avannen mittaa apuna hyödyntäen. Mikäli avanne ei ole pyöreä, tulee se mitata erikseen sekä pituus- että leveyssuunnassa. Mallisapluunan avulla leikataan avanteen kokoinen aukko avannen laattaan eli pohjalevyyn, jonka jälkeen tarkistetaan laatan sopivuus. Pohjalevyn ja avanteen välissä tulee olla kauttaaltaan 1 mm väliä. Huomioi, että ihon tulee olla täysin kuiva ennen pohjalevyn asettamista. Ennen laatan kiinnittämistä iholle muovataan se reunat tasaiseksi sormilla ja lämmitetään laattaa käsien välissä. Poista avannen laatasta taustapaperi nopeasti ja yhdellä kerralla. Avannen laatta kiinnitetään puhtaalle ja kuivatulle iholle tiiviisti. Kaksiosaisen tyhjennettävän avannesidoksen kiinnitys. Poista suojapaperipussin tarrarenkaasta. Pussin kiinnitykselle katsotaan oikea kohta, jonka jälkeen se painellaan paikoilleen pohjalevyyn. Pussin kiinnittäminen aloitetaan pussin alaosasta ja sen tarrarengas silitellään paikoilleen pohjalevyyn ylöspäin suuntautuvalla liikkeellä. Avannesidoksen pysyvyys varmistetaan hieman pussista vetämällä. Lopuksi pussi ilmataan avaamalla sen suuaukko, jonka jälkeen se suljetaan tiiviisti. Yksiosaisen avannesidoksen kiinnitys. Mittaa avanteen koko ja piirrä pohjalevyyn avanteen aukko samalla tavalla kuin kaksiosaista avannesidosta vaihdettaessa. Vedä pussia hieman irti pohjalevystä ennen pohjalevyn leikkaamista, ettei siihen tule reikää. Leikkaa pohjalevy piirtämäsi mitan mukaisesti. Ennen pohjalevyn kiinnittämistä iholle muovataan sen reunat tasaiseksi sormilla ja lämmitetään sidosta käsien välissä. Poista pohjalevystä taustapaperi nopeasti ja yhdellä kerralla. Taita pohjalevyä hieman rullalle ja kiinnitä se iholle tiiviisti pohjalevyn alaosasta aloittaen. Yksiosaisessa avannesidoksessa avannepussi on jo valmiiksi kiinni, joten sitä ei tarvitse siihen erikseen kiinnittää. Avannesidoksen pysyvyys varmistetaan samalla tavalla hieman pussista vetämällä yksi- ja kaksiosaisen avannesidoksen kohdalla. Lopuksi pussi ilmataan avaamalla sen suuaukko, jonka jälkeen se suljetaan tiiviisti. Lopputoimet. Käsineiden poisto, käsien desinfiointi ja jätehuolto. Lopuksi poista suojakäsineet, huolehdi jätteiden asianmukaisesta hävittämisestä ja desinfioi kätesi. Oikeaoppinen käsihygienia ja siivous toimenpiteen jälkeen ovat oleellinen osa aseptista työskentelyä. Kirjaaminen. Avannesidoksen vaihtokertojen kirjaaminen auttaa seuraamaan vaihtovälejä, helpottaa mahdollisten ongelmien havaitsemisessa ja auttaa arvioimaan materiaalien kulutusmäärän. Kirjattavat tiedot. Vaihtopäivä ja aika. Kirjaa avannesidoksen vaihdon päivämäärä ja kellon aika. Syy vaihtoon voi olla esimerkiksi ohjeiden mukainen aika, pussin täyttyminen tai ihottuma. Mahdolliset ongelmat. Esimerkiksi jos havaitaan ihottumaa, kutinaa tai muita ongelmia. Lisätietoja. Esimerkiksi mikäli sidos on erityisen likainen tai jos havaitaan muita poikkeavuuksia, tulee ne kirjata.